Oho, ei voi kuvata. Hyvää huomenta ja tervetuloa pelipäivän videon pariin. Aamu alkaa aamusaunalla niin kuin puhuttiin. Hyvää huomenta. Joo, pelipäivän juhlapäivä ja nyt kyllä tosi vaikea sanoa, että miten jalka kulkee. Mä oon parin vuoden päästä hammaslääkäri, mutta en ennustaja, niin en tiedä miten tänään kulkee. Mutta lähdetään aamusaunan kautta, istutetaan vähän muru rinnalle ja käydään koulussa pyörähtää ja sitten ollaankin aika lähellä peli. Sitten koodaaminen oli meikälle ihan jäätävää muuta, kun noissa Deep-opinnoissa niin on vähintään yksi peruskurssi. Suoraan lukiosta hain ekan kerran, silloin hain yleislääkiksi ja legendaarinen menin katsomaan kokea. Osasin just ensi vuonna vähän paremmin, ei mitään hyötyä. Mut sitten kun seuraavan vuoden luki sitten, mä luin se 25-30 tuntia viikkoa ja sitten aukisi ovet. Ovet sättyy. Tuntematon tie. Hei hei, musta tuntuu vettämämme. Mut niin kuin kaikki matkoillaan. Siellä on legendaarinen Mantian koulu. Doris oli toisenlainen, Doris oli reissunainen. Vite eli tietoteknia. Täällä on mun mielestä parhaat opiskelijasafkat kyllä. Voin kompata, Meillä on tuolla Mantialla niin paljon tätä koulua nykyään, niin harvemmin pääsee täällä syömään. Niin tää on pelipäivä, juhlapäivä. Niin. Tää on tämmösen perunanpohjaisen tänään tähän alkuun. Ai, hyvä eka ateria. Tän jälkeen Officelle. En halua latistaa tunnelmaa heti, mutta on vähän viileitä nämä puikot. Nyt ne on osannut vaihtaa sen nimen, kun ne on tuolla Mantian puolella, niin ne on rapeita kalapaloja. Mä en oo kertaakaan löytänyt näistä mitään rapeita. Mä jätetään vähän niinku raaksi. Niin nyt ne on sentään vaihtanut nimen kalapuikoiksi, koska siinä ne ei valehtele kenellekään. Kalahan tää ilmeisesti on. Otetaan tosta kahvilasta kahvikko. Vai Premium toimistolta? Voi jatkaa sielläkin. No mennäänkö sinne? Denala eli hammaslääkissä opiskelijoiden kerhohuone, niin se on just tähän aikaan mennään niin täynnä, että siellä ei välttämättä mahdu edes istumaan. Siellä fänit kato jo oottaa, fänit paikalla. Mennään tosta eli opparin läpi ja mennään meidän pukkarille. Join niin sanotun työasun niskaan ja täällä ilmeisesti pitää olla hiljaa. Tuolla tommonen pomppulinnalla tukee, niin siellä tehdään paperitöitä, eli soitellaan potilaille aikoja ja potilastekstejä ja muita kirjauksia ja semmoista vähän niinku tylsempää hommaa. Vaihan vaatteet ja sitten valmistaudun klinikka-info, eli meillä on kerran kuussa, niin opetushenkilökunta tavallaan antaa meille palautetta, että mikä on viimeisen kuukauden aikana tuolla klinikalla toiminut ja mikä ei ole toiminut ja luonnollisesti pyritään korjaamaan niitä asioita, mitkä ei ole toiminut. Useimmiten, niin kuin arvata saattaa, niin keskitytään niihin asioihin, mitkä ei ole toiminut. Smurfi. Oi. No niin, ollaanpa sitä komeana. Joo, nyt on. Tää on niin sanottu työasu ja välittömästi jotenkin tulee semmonen vakavampi fiilis, kun lyö nää niskaa. Tässä niinku heti täytyy niinku koittaa olla välillä vakavasti otettavaa, joka on itselle välillä vähän haastavaa. Sitten käydään tuossa hammaslääkiksi, eli nimi Kuolo Eisberghän tulee etuliite Kuolo, niin tarkoittaa Kuopion lääketieteen opiskelijat. Mutta koska itse en ole lääketieteen opiskelija, vaan hammaslääketieteen opiskelija, niin mennään hammaslääketieteen tiloihin, eli Denalaan, joka tulee sanasta dental. Morjesta. Tällainen. Se oli siellä Denttarissa. Täällä ehkä semmonen erikoisuus, mitä väitän, että muissa ainejärjestöissä hyvin harvalla on. Meillä on siis yksi tämmönen huippuleipuri eksynyt meidän matkaan ja mä en tiedä saako tää edes mennä niin kuin maailmanjakoon, että hammaslääkärit vetää näin paljon keksiä, mutta meillä on siis Vuohelaisen Veikko, joka on ennen kaikkea... Haluan korjata, että en ole leipuri, vaan olen dedikoitu keksintäkin. Hyvä korjaus sieltä. Mutta niin, otahan Niko siitä testiin. Pakko testata, Veikko kiitos. Tekemiä ja tää kyllä piristää niinku kummasti päivää. Että tän jälkeen sitten vaan pitää aina muistaa pestä ne hampaat, mutta... Siis ihan sairaan hyvä. Nää on ihan sikahyviä. Näitä on nykyään niinku melkein, siis käytännössä aina. Niin, Veikko on henkilökohtaisesti nostanut Dentinan BMI tässä yhden pitää. Ootteko tänään tulossa kattoo peliä? Eisberg vs Premium.
Vaikka ettei oo, niin sanokaa. Joo. Ihan sika hyvä. Ihan mahtavaa. Mahtavaa kun tuutte. Laitetaan tuo. Joo, toi oli tosi hyvä. Mä tiesin, että kaikki on tulossa. No niin, seuraavaksi hammaslääketieteen kandidaatti Veikko Vuohlainen esittelee hammaslääkärin tärkeimmän työvälineen. Ja hammaslääkärin tärkein työväline on kädet ja sen jälkeen sydän, sen jälkeen aivot. Neljänneksi tulee luupit, eli tässä on tämmöiset lasit, joihin on kytketty tämmöinen optinen elementti, tämmöinen kiikari, joka suurentaa asioita ja hammaslääkäri näkee lähemmäksi. Aika siisti. Sen kummempaa. Saanko katsoa käestä? Mistä sä ottaa kiinni? Tuolta, joo. Sillä tietyllä etäisyydellä ainoastaan näkee niin tarkasti niille. Joo. Hyvin toimi, nice. Hammaslääkärin pahin vihollinenhan on niinku huono ryhti. Eli kun pitää koittaa nähdä pienin pimeisiin paikkoihin siellä suussa, niin sitten monesti ryhti niin on tosi huono. Eli semmoinen niinku muinaiselta ajalta semmoinen keräilijätyyppinen niskakyyry. Niin sitten meidän nyt uusi opiskelija, muistaakseni ykköskurssi emäntä Martta, niin toi tämmöisen hieroman laitteiston tähän, niin itse ainakin on kovassa käytössä. Että pari tuntia kun tuolla ahertaa jotain paikkaa suuhun, niin sitten kun tulee tähän hierontaan, niin edelleen niin toista mitä eilen toista. Pienen toi ihmisen ilot, mutta jostain se on revittävä sitä. Että Cocktailpiirakat ja niskahieronta. Cocktailpiirakat ja niskahieronta. Että Nähdään illalla. Vestettyä merkille. Joo, hyviä uutisia, niin toi Leevi soitteli tossa FaceTimea ja se tulee meidän seuraksi tohon safkaamaan ja käydään vähän meidän YV-juttuja sun muita läpi, niin pääset sitäkin vähän haastattelemaan tarvittaessa. Leevilläkin tunnetusti niin on äärimmäisen huonot jutut, niin se on siitä voi olla ihan hyvää apua. Hei, ei muuta kuin siitä meikän spesiaali lasagne. Naudan jauhelihaa, rasvaprosenttia en muista. Meikäläisen luisteluun ei vaikuta, niin ei ole niin väliä. Sitten Valion 3 juuston kermaa, Dolomion lasagne, valmis lasagne kastike, 2 sipulia. Hyvinkin italialaistyyppinen ratkaisu. Siinä on itse asiassa lämmitetty versio. Tää on nyt niin sanotusti jolivoitunut kaapissa 1 vuorokauden, niin maut pitäisi olla hyvinkin lähellä toisiaan. Juustoraaste päälle. Tuossa näkyy meidän hieno maustekaappi. Sieltä niin hyvinkin vapaa-valintaisesti summamutikassa ottanut mitä käteen on sattunut ja lopputulos on nyt sitten tässä. Pelipäivä lasagne. Tuosta otetaan pelkästään pelipäivän lasagne. Kyllä. Melkein kannattaa. Huomenta. Se on vissiin peli parin tunnin päästä. Ei tauti. Saitko nukuttua? Sain. Tässä kun saa silmät auki, niin vähän parempi taas. Laattaan bussissa, tai siis jäässä. Toivottavasti myös bussissa niin 3 tunnin päästä. Morjesta. Kiva nähdä. Samoin. Eppu oli kaikkereilla just herästössä. No, perhana. Sieltä tuli äkäinen viestinti, oliko vähän turha aggressiivinen ovikalla tai jotain. Mitäs sulla siinä? Sushi. Pelipäivä sushi. Oi. Meillä on ollut jonkinmoinen perinne ottaa pelipäivä safka ja itse kun Eppu oli kerännyt tekemään lasagnen tähän, kun viimeksi voitettiin, kun syötiin katkarapurisottoa, että nyt on saas nähdä mitä sushilla lähtee. Morjesta. Mukava nähdä ukko. Kiva kun kerkesit. Meillä on peli kohta. Pitäis vissiin olla hyvä tänään. Ei saatera. Ei oo meidän ihan helppo tehtävä. Pelipäivän möökeli 90 hammaslääkäristä ei suosittele, mutta minä suosittelen. Varsinkin pelipäivänä. Siis en tietenkin joka päivä juo. Mutta joskus harvoin. Jokaisella pitää vähän pahaita olla. On kyllä. Joo, en oo viittinyt vielä aloittaa tupakan polttoa, niin juon noita aina välillä. Eppu 3 raana. Ton verran on jengi hakenut, että ei. Otetaan siitä vaikka Summer 11. Nyt lähtee. Palan silmällä totta kai. Ja perinteinen Skrillex type taustalla. Mut siinä oli jo meikäläisen tähän YouTube-uraa. Jos katsotaan, Pirri on lähes yhtä hyvänä videolla. Leevihan on itse asiassa ollut lähiaikoinakin YouTube-videolla. Savonia joukkue esittelyvideossa laitetaan sun maalin sinne. Niin oli, mutta se oli kyllä se oli yllättävänkin hieno klippi. Niin Tirri pääsee ihan niinku huomaamatta omilla ansioilla sinne, että ei tarvii ite kuvata mitään temppuvideoita. Mitä näin on meikä. Tossa on ehkä yksi viimeisen. Katsotaanhan tää. Tuore video. Siinä on meikä. Se on meikä uhkaa rohkeasti. Hyppyriä.
Jos satutaan häviämään tänne, niin ei mitään muuta päivitystä kuin toisinen riiutsi. Tässä nyt kun on vähän tästä järjestämishommasta ollut puhetta, niin ihan hauska muista. Tirrin kanssa, Leivin kanssa ollaan tässä vähän niin näitä hommia järjestelty. Ja sitten se joskus tuottaa vähän haastetta, kun samaan aikaan pitäisi olla niin pelaamassakin. Niin se ei ole aina ihan yksinkertaista. Niin muut lähti jo jäälle. Sitten meikäläinen tyyli laittaa jonkun viimeisen viestin jollekin kuuluttajalle, että sanoo tää sponsorin nimi muuten vielä. Niin sitten meikä lähtee viimeisenä jäälle. Niin kato vaan, kun Leevi alkaa sitomaan meidän maskotin kengännauhoja. Kun se maskotin puku kato, niin et sä pysty niinku sitomaan omia kengännauhoja. Niin kaikki muut oli jo jäällä. Sitten meikäkin tulee niinku just silleen, että alkuvihellys niinku sanotaan ja meidän pitäisi mennä ykköskentällä jäälle. Niin sitten me ei voitu mennä ykkösenä, koska Leevi oli sitomassa meidän maskotin kengännauhoja. Sitten jäätiin siihen ja päästiin sitten niinku periaatteessa kolmoskenttänä kentällä. Ja sitten kun Leevi tulee siihen, niin joo, perhana, että saa niinku pitää toisten kengännauhotkin sitoa täällä. Että siinä vaiheessa Leevin kanssa todettiin, että me tarvitaan niinku apua tähän hommaan. Että ei tää voi tälleen mennä. Että... Joo, tämän takia piti hakea kamera kesken ruokailun tähän. Ja tästä ei varmaan tule mitään edes videolla. Oikein kosteusprosentti on hyvinkin tärkeä. Ei saa olla liian kuiva. Eikö ne kuivannut siinä parvekkeella? Siis vähän on hämilläni. Eli 2 celsiusasteessa räntäsateessa niin ei kuivana. Mutta niin kuin sanottiin, niin sivistys ei tule yksin, eli tutkimusta täytyy tehdä ja jokainen voi heitellä tälleen sivistyneitä arvauksia, mutta tutkittu tieto on se, mikä kantaa pitkälle. Ja no, ehkä kohta voidaan alkaa tekemään semmoista syväluotaavaa johtopäätöstä, että ehkä ne ei kuivu tuolla parvekkeella tosiaankaan nuo kamat, mutta jollain kamoilla pitäisi tänään pelata, niin otin tuohon hetkeksi kuivuun. Joo. Ei mitään, jatketaan tutkimusta. Joo. Let's go. Let's go, bitte tanken. Monen vuoden ja bitte tanken. Bitte tanken. Lampun alla, siinä sängyn laidalla. Ihminen tarvii sokeria. Siitä mä en ihan turha väitä. Rajut kanto. Vähän harmi kun myöhästyy omista aikamääreistä. Totesin myös samaan hengenvetoon, että paremmin myöhästyy omista kuin jonkun toiseen. Tässä ehkä vähemmän henkilöresursseja. Ei näillä käsillä pääse YouTube. Muista sitten tuulettaa meidän maaleja. Totta kai. Nyt semi. Come on, boss. Nyt. Vetoja.
No niin, ensimmäinen erä takana. Päästiin itse asiassa pyörittämäänkin YV:llä aika hyvin, mutta laukaukset jäi vähän piippuun. Mitä mieltä ekasta erästä? Jatkettiin siitä, mihin Savonia vastaan jäätiin, että mun mielestä oltiin niinku lievästi pelin päällä, että meillä toki nyt ekaa kertaa 4 ketjulla pelattiin, niin tietyllä lailla vähän kenttien rytmiin vaikuttaa, mutta YV:llä pari hyvää maalipaikkaa. Tällä kertaa ei mennyt. Leivi Kokkonen läpi. Harvemmin erehtyy, mutta tänään erehtyi. Mutta tää näyttää hyvältä. Tosi tyytyväinen joukko ilmeisesti. Boksista pitäisi pysyä poissa, että meillä on nyt 3 jäähyä ainakin tossa. Niin kyllä se Premio jossain vaiheessa laittaa sisään. Niin sieltä poissa ja jatketaan tällä, niin kyllä täältä hyvä tulee. Ei ole lisättävää. Mä olin just jäähyihin tulossa kanssa, mutta sä kerkesit ennen mua. Tottunut näihin haastattelutilanteisiin. Harvemmin, mutta tällä kertaa lähtee. Just näin. Hei, kiitos haastattelusta. Yes, tsempit toiseen erään. Kiitoksia. Kaikki kuulolla. Positiiviset ekana. Ollaan tasoissa edelleen. Negatiiviset oli meidän huono erä tähän mennessä tällä kaudella. Ei, paljon oli rikkovia tekijöitä. Jäähy ei maa mitään, niin tulee. Meillä oli paikat ja oli kaverillakin. Me pitää olla kurialaisempia puolustuksia. Tosi monta kertaa tuli turhia ylivoimahyökkäyksiä vastustajalle. Ja aina pitää olla niin, että kaveri ei pääse ylivoimahyökkäyksiin. Onneksi ei tehnyt. Veeti seisoo päällä jalalla munalla ja kaikilla elimillä mitä sillä on. Mutta meidän pitää auttaa Veetiä myös. Elikkä kun puolustetaan, sijoitu vastustajan ja oman maalin väliin. Elikkä aina jos sä joudut takapäin puolustamaan, niin aina nousee riski ottaa jäähy. Töki kiekkoon, töki sinne kaverin lapaa, mutta älä sido. Eli aina kun me lähdetään sitomaan, niin kaveri pelkästään sillä, että se vähän riuhtasee, niin sä annat tuomarille mahdollisuuden viheltää. Jäähyjä tulee, niille ei maha mitään, mutta koitetaan päästä siitä pois. Pystytään kehittymään joka ikinen. Näillä. Hyvä jätkä, hyvä jätkä. Kakkoserä, pitkä vaihtoväli, niin täytyy olla tarkkana. Itse saa vähän enemmän peliaikaa, kun on pidempi vaihtoväli. Tuo laittaa sen piikkiin. Come on. Raipe, juo! Reagerar faktiskt på minuter och utgång.
katsoa vielä. Toinen erä ohi, 2-0 johtoasema. Mitkä fiilikset? Pelihän on kesken, pelihän on ennen kaikkea kesken ja monta kertaa ollaan tultu takaa ja meiltäkin ollaan tultu, niin ei parempi vielä olla liian tyytyväinen, mutta oli kyllä hyvä erä meiltä, ei voi vetää pois. Ensimmäisen erään kun vertaan, niin oli kuin yö ja päivää, että nyt oli asennetta siinä pelissä ja vetoja saitte aikaiseksi ja se tuotti tulosta. Joo, siinä erätöllä nosti yhden monesti unohtuneen juttu, että ihan hyvä erä oli, mutta totesin, että se on helpompi tehdä maali kuin yrittää tehdä. En tiedä, jäikö jollekin kaverille mieleen siitä. Saattoi jäähän, musta ainakin tuntuu, että jäi. Nyt vaan vielä lisää paukkuja viimeisen erään. Tsempi. Yes, come on, kiitos. Jätkä, helvetin hyvä erä. 2-0 johdetaan. Annetaan itsellemme. Sitten unohdetaan saman tien tulos. Elikkä Jokainen unohtaa tuloksen nyt. Saitte nauttia sitä pari minuuttia. Se on takana. Katsotaan kun peli olisi tasaa, millä et ollaan häviöllä. Kukaan ei muista enää mitään mitä tulee tapahtunut. Nyt on 20 minuuttia. Aika antaa kaikkea. Ensi kerran päästään vasta sitten ensi vuoden puolella. Katsotaan kun peli olisi 0-0, 3 äijä. Se on nyt kaikista tärkeintä. Tästä on hyvä jatkaa. Come on!
laita pive-lappua tänne, se pitää olla seteli. Huhhuh. Melkoinen taistelu. Ei se helpolla tullut, mutta eihän se miltään tuntuisi, jos se helposti tulisi. Tiedätkö miten vaikea oli olla kannustamatta HC-preemioon? No voin kuvitella nyt, kun sen tälleen sanot tässä kahden kesken, niin voin kuvitella. Mutta siis kannustin teitä loppuun asti vähän tuolla sille sadattelen, kun HC-preemiolla ei onnistunut. Mutta Tästä ehkä voi ottaa mukaan, niin lasagne, aamusauna, viikko ennen matsia, niin ei jäitä, paitsi edellisenä iltana kaukalopallo 40 ukkojen kanssa. Voittavasti strategiaa löytyy. Olisiko voinut olla siinä? Ei näitä liian usein tule meidän kohdalle. Niin. Ensimmäinen runkosarjan voitto periaatteessa niin FCA:ssa meille. Niin. Onneksi olkoon. Kiitoksia, tuntuu hyvältä. Varmasti. Te pelasitte hito hyvin ja loppuun asti. Joo, siis oltiin tasaisia. Ja kyllähän täytyy, jos 0 menee omiin, niin joko on ihan helvetin hyvä maalivahti, tai sitten osataan vähän puolustaa, tai sitten molempia. Ja nyt kun tuota peliä katsoo, niin ehdottomasti meillä on vain helvetin hyvä maalivahti. Puolustahan me ei osattu mitään. Ehdottomasti siis Mutta Järvisen Veeti kyllä täytyy nostaa ihan huikea peli. Seiso päällään. Siis varmaan näitä, on sulla varmaan videollakin. On, ihan siis karmeita torjunta. Mä en tiedä mistä tuo on tänne löydetty, mutta hyvä, että on löydetty. Joo, aivan ilmiliekeissä tänään. Tosiaan meidän matka rupeaa olemaan päätöksessä tämän videon osalta. Haluatko sanoa vielä loppuun jotain? Ei, kiitoksia Nikolle vierailusta. Ja kyllä mä sulle lasagneet ei jatkossakin, jos tuut oven taakse käymään. Lämmitetään ensi kerralla puukiivos vielä. Ehdottomasti. Mutta sähkölläkin saatiin ihan hyvin liikettä tuonne. Saatiin. Kannattaako myös vaihtaa puusaunaan niin pelipäivänä? Ei, pelipäivänä ei voi kyllä vaihtaa. Mutta hei, kiitos nyt ihmisille, jotka on jaksanut tähän pisteeseen asti katsoa tämän videon. Niin. Meillä on Esperin kanssa hyvä puukipäivä, koitetaan jatkaa samaa mallia. Toivottavasti nähdään lopputurnauksessa sitten. Nyt me juhliin. Kiitos sulle. Kiitoksia. Jes, palataan. Kaveria Olalle ihan loistava taistelu. Jos ihan sama missä sarjassa, niin jos päästetään 0 maalia, olkoonkin, että meillä on ihan saatanallinen veskari hirveässä vireessä siellä, niin silti me taisteltiin ja kestettiin ne huonot tilanteet, niin jokainen voi olla siitä ylpeä. 2 tehtyä, hienoa maalia. Ihan siis tajuton. Toinen oli suoraan highlightista, aivan loistava maali. Oli toinenkin hieno, mutta Miron kudin kerkesi ehkä kaikki näkemään, että se meni sinne. Jokainen taisteli hienosti. Ei muuta kuin nautitaan ehkä voitosta ja hei, kerrankin voi huomenna mennä kouluun, että no, kyllähän me voitettiin. Huhhuh, tiukka matsi. Helkkarin tiukka matsi. Niin kuin sanoin tossa, että vaikea olla kannustamatta HC-preemioon, mutta siis helppo kannattaa, kun joukkue pelaa hyvin. Onneksi olkoon Kuolo Icebergen. Hienoa, että sain olla teidän matkassa ja siisti oli tutustua pikkasen lähempää Evertin kanssa teidän toimintaan. Nyt on aika taas sanoa moro. Mä lähden kohti kotia. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Tilaa tää kanava ja ota FCAA-hoki IG:ssä ja TikTokissa seurantaan. Ja seuraa samalla mun somet Vilsuri. Ne näkyy tossa ylhäällä. Keväällä muuten pelataan uusi Savilahden derby, eli Kuolo Icebergen vastaan HC Premio. Ja meikäläinen on toivottavasti taas itse askissa silloin. Niin kuin näitte, tänään oli paljon porukkaa katsomassa peliä. Tulkaa tekin kattoo ensi kerralla. Tulkee nauttii, tulkee kattoo miltä se hoki näyttää. Ja toivotaan, että mä pääsen pelaamaan. Ota Kuolo Icebergen somet myös seurantaan. Nähdään seuraavassa.